Heipat kaikille! Tervetuloa jälleen Mangoes for Flamingos vlogin pariin. Ja tänään ajattelin puhua kanssanne tai kertoa teille omasta sairaudesta ja miten lapsi suhtautuu sairauteen ja miten ihan tavallista perhe-elämää voi elää tällaisen sairauden kanssa tai miten sairaus vaikuttaa perhe-elämään. En itse asiassa ihan tarkasti tiedä edes miten tämä pitäisi artikuloida ja aloittaa tämä päivitys. Kysellään asioita, että kun olen kuitenkin 6-vuotiaan lapsen äiti ja sairastanut pitkään syömishäiriötä ja kerron siitä avoimesti ja elän avoimesti sen kanssa, niin miten sitten lapsi suhtautuu kaikkeen mahdolliseen asiaan ja miten se vaikuttaa lapsen elämään. Koitan vastata parhaani mukaan kaikkien eteen tulleisiin kysymyksiin ja kertoa vähän omia kokemuksia tästä asiasta. Itse asiassa on helpointa aloittaa siitä, että apua. Mistään ei ole helppo aloittaa. No lähinnä siitä, että mikä on se kaikista näkyvin asia, minkä lapsi ehkä huomaa ja havainnoi mun sairaudesta. En koskaan ole oksentanut tai olen koittanut peitellä ne pahimmat syömishäiriön vaiheet niin, että lapsi ei olisi mitenkään tietoinen niistä. En puhu kotona laihduttamisesta, laihdutusoppaat ei loju pöydällä, en närpi ruokaa ruokapöydässä, pyrin ruokapöydässä kaikkina sairauden vaiheina, niin kuin muukin perhe. Olen tosiaan lapsen syntymän jälkeen jo niin hyvin tiedostanut ja tietänyt olevani sairas ja sairastavani syömishäiriötä, että tavallaan se on ollut hirvittävän helppo asia, se itse tietäminen siitä asiasta, että kun se on ollut selkeä itselleen, vaikkakin akuutissa sairastamisvaiheessa, niin on pystynyt ei peittelemään, mutta elämään ehkä lapsen edessä niin kuin kuka tahansa äiti. Semmoisesta ihan terveestä, tosi hyvästä ideaaliäidistä, enkä tarkoita, että semmoinen olisi edes todellinen, kuvaan ideaaliäidillä semmoista, mikä ihan nyt tilanteessa ehkä olisi meidän kaikkien äiti, niin semmoisesta eroan sillä, että sairaus tekee musta poissa olevan, se tekee musta enemmän itseeni käpertyneen, se vie mua pois lapsen luota niin, että ihan niinä pahimpina hetkinä ei ole saanut koskea. On ehkä ollut vähän semmoista, että äiti tarvii nyt omaa rauhaa, mun täytyy saada olla omissa oloissani, mikä on aika vaikea selittää alle kouluikäiselle lapselle. Oikeastaan lapsen syntymän jälkeen niin se ihan kauhean paha vaihe on ollut pois. Olen oksennellut, olen paastonnut, olen laihduttanut, lihonnut, ahminut, mutta pääsääntöisesti ehkä niin, että lapsi on ollut pois. Tai niin mä ainakin toivon tehneeni nyt järjen kanssa, kun tätä asiaa taas ajattelee, niin mä olen kuitenkin ollut se, joka on syönyt lapsen karkkipäiväkarkit salaa ja selitellyt seuraavana päivänä, että äiti nyt vaan lainas ne ja saat huomenna takaisin ja kaiken tällaisen, että kyllä fiksu lapsi, tai siis kaikki lapset on fiksuja, ei ole olemassa tyhmiä lapsia, niin kyllä se lapsi tietää, että äiti peittelee jotain, äiti salailee jotain, äidillä on joku ongelma. Ehkä suuri semmoinen terveyteen liittyvä seikka, mistä lapsi on tietoinen, on nukkumishäiriöt. Lapsi tietää, että jos äiti ei ole nukkunut kauhean hyvin, niin äiti on kiukkunen, äiti voi olla ärtyneempi, äitiä väsyttää ja se, että miten tärkeää se uni on äitille. Lapsi ei myöskään ihmettele sitä, että miksi äiti löytyy aamulla olohuoneen sohvalta, miksi äiti löytyy jostain muualta. Lapselle jotenkin luonnollinen selitys on se, että äitillä on ollut tosi huono yö ja äitin on täytynyt mennä nukkumaan sinne. Lapselle on myös ihan itsestään selvää, että äiti ei välttämättä nouse lauantaina kaikkien muiden kanssa samaan aikaan. Otetaan huulesta, otetaan pois. Että äiti jää nukkumaan lauantaina, kun muut vielä nousee. Tai jää nukkumaan, kun muut nousee. Äiti saattaa nukkua keskellä päivää. Se yleensä, että miten tärkeä uni on mulle, niin se on varmaan semmoinen, mitä lapsi tiedostaa. Jos lapsilta kysyisi, että mitä erilaista äidissä on, niin se hyvin nopeasti vastaisi sen, että äiti nukkuu tosi oudosti tai jotain vastaavaa.
olen koittanut tosiaan koko lapsen olemassaolon ajan välttää kaikkea omaan kehoon liittyvää negatiivista puhetta, tai pitää ne ainakin pois niin, että niitä ei ole tehty koskaan suoraan lapsen edessä. Toki olen viettänyt aikaa peilin edessä enemmän ehkä kuin joku, joka ei sairasta syömishäiriötä. Olen kriittisempi monesta asiasta, mutta kolikon kääntöpuolena on se, että lapseni on ehkä aika tietoinen siitä, miten haavoittava sana läski on ja miten läskiksi hukkuminen sattuu toiseen ihmiseen, että meidän perheessä pyritään välttämään tällaisia kokoon liittyviä haukkumasanoja, että jos on pakko sanoa pahasti toiselle, mitä sitäkin pyritään välttämään, niin jollain paljon, miten se nyt sanoo, luovemmalla tavalla tai ei voi sanoa järkiperäisemmällä tavalla, ehkä luovemmalla tavalla kuin se pelkkä läskiksi haukkuminen, että olen koittanut sanoa, että se ei ole hyväksi kellekään, se satuttaa ihmistä, se on suunnilleen pahinta, mitä voi tehdä, ja se kertoo myös sanoista hyvin paljon, että jos toisesta ihmistä ei pysty sanomaan mitään muuta kuin, että hyi läski tai mene pois läski tai mitä tahansa läskiyteen riittyvää tai lällä läski, niin silloin se on oman itsensä tavallaan köyhyyttä tai sitä, että ei kykene olemaan riittävän luova ja sanomaan toiselle oikeasti jotain slap. Joo. Meillä on vaaka kotona tällä hetkellä, koska toipuminen on jo niin pitkällä mun osalta. Mä käyn vaalla, en lapsen nähden, mä käyn oikeastaan omissa oloissa. Lapsi on aina saanut käydä vaalla silloin, kun se haluaa. On keskusteltu siitä lukemasta, mikä siinä vaassa on. Ei suuntaan eikä toiseen, hyvin neutraalisti, niin että lapselle ne numerot olisi numeroita muiden joukossa. Ruokailun suhteen kuitenkin en ole pitänyt mitään hirveän tiukkaa kasvisruokalinjaa tai vegaanilinjaa tai muuta lapsen syntymän jälkeen tietoisesti, niin lapsi on tottunut näkemään, että syön samaa ruokaa kuin kaikki muut. En osaa sanoa, tiedostaako lapsi, että äidillä on syömishäiriö tai että äidillä on jotain tämmöistä. Lapseni on tällä hetkellä 6-vuotias, todennäköisesti ei. Omasta mielestä on kauhean hälyttävää se, että tuo 6-vuotias joskus totesi, että äiti kun mä oon niin iso tai äiti mä oon tämän kokoinen, niin mulle tulee hirveät hälytyskellot aina siitä päähän ja mulle ehkä tulee itselleni vielä enemmän paha olo kuin keskiverto äidille tai isälle tai keskiverto vanhemmalle näin sanoakseni. Ja koitan sanoa lapsille, että kaikki me maailman ihmiset ollaan erikokoisia ja ollaan erilaisia ja kaikki on yhtä hyviä ja rakastaa juuri sellaisena kuin lapsi sitten on. Se onnistunko siinä tai kuinka hyvin onnistun siinä ja tulevien vuosien nähtäväksi toivottavasti jotenkuten onnistun tai olen onnistunut tässä asiassa. Mitäs vielä? Masennuksesta ja masennusalttiudesta. Lapsi tiedostaa ehkä sen verran, että äiti itkee toisenaan aika paljon ja äiti saattaa itkeä herkkästi ja äiti saattaa itkeä aika pienestä. Ja koitan niissä tilanteissa selittää, että äiti ei itke siksi, että äiti välttämättä on surullinen. Äidillä vaan tulee kyyneleet silmistä ja joku tilanteessa ja joku asiassa koskettaa äitiä ja äiti itkee sen takia. Ja koitan tehdä lapselle selväksi, että itkemisessä ei tavallaan ole mitään pahaa, ei mitään hävettävää. Itken kyllä ihan aidosti ja oikeasti myös lapsen edessä. Ja lapsi saa aina itkeä silloin, kun siltä tuntuu. Olen koittanut kannustaa ja opettaa lasta itkemään. Ja tosiaan, että siinä ei ole mitään pahaa ja siinä ei ole mitään vaarallista. Ja toinen ihminen ei ole rikki tai toiselle ihmiselle ei välttämättä ole käynyt pahasti silloin, kun ihminen itkee. Ja ajoittainen tietysti se poissaolevuus ihan pahimpina aikoina. Se varmasti lapsesta tuntuu jollain. En ehkä ole oikea ihminen sanomaan, miltä se tuntuu. Tietenkin, kun se on lapsen arkipäivää ja se on lapsen jokapäiväistä elämää. Miten paljon se vaikuttaa lapseen, niin en mä tiedä. Se on kuitenkin ainoa totuus,
mikä minun lapsella on ainoa äiti, ainoa totuus, ainoa kokemus siitä perhe-elämästä. Mutta en usko, että jos lapselta kysytään, niin en usko, että ensimmäisenä adjektiiveina, joita lapsi minusta kuvailisi, niin olisi surullinen tai itkevä tai jotakin sellaista, että kyllä lapsi kuitenkin enemmän ehkä huomioi ja näkee sen, kun äiti nauraa ja kun äiti on iloinen. Ja ehkä ne hetket, kun jaksaa olla lapsen kanssa ihan täydellisesti läsnä, kuitenkin merkitsee enemmän kuin ne hetket, kun äiti on ehkä vähän poissa ja tarvii enemmän omaa aikaa. Mä olen niin hirvittävän onnellisessa asemassa, että Juntti Punaniska on paljon lapsen kanssa. He tekee paljon yhdessä asioita ja mulle on suotu todella paljon omaa aikaa ja todella paljon sitä toipumisaikaa, mitä olen tarvinnut. Ja tavallaan ehkä lapselle se isän läsnäolo on ollut paljon merkityksellisempää kuin se, että äiti on vähän pois. Tietenkin, koska työskentelen toisella paikkakunnalla, olen aika paljon poissa tämmöisistä perheen päivärutiineista, niin sekin on ehkä luonut lapselle helpotusta. Tavallaan lapsi ei ole välttämättä niin tiedostanut, että just nyt äiti käyttäytyy jotenkin surullisemmin tai eri lailla. Se on ehkä ollut semmoinen hirvittävän helpottava asia. Mitä vanhemmaksi lapsi tulee, sen enemmän tietysti pyrin keskustelemaan avoimesti siitä, että äidillä on alttius masennukseen. Äiti saattaa olla joskus enemmän oleva kuin toivoisi olevansa. Kerron avoimesti syömishäiriöstä. Kerron myös siitä, että näin olen käyttäytynyt ja en tiedä vielä, toipuminen on kuitenkin jo pitkällä, mutta terveenä oleminen niin alussa, että en tietenkään osaa vielä sanoa, että miten siitä sitten tulevaisuudessa keskustelee ja millä sanoilla, mutta kyllä kun pidän avointa linjaa täällä, niin aion pitää myös avointa linjaa jatkossa lapsen kanssa. Se vahdinko lasta, lapsen syömistä, lapsen käyttäytymistä teinivuosina enemmän kuin keskivertovanhempi, joka ei ole sairastanut syömishäiriöitä tai jolla ei ole syömishäiriötaustaa aivan varmasti. Näen syömishäiriön merkkejä ympärillä. Osaanko tehdä niihin sen enempää kuin kuka tahansa muu? En. Itse asiassa teen varmasti vielä vähemmän kuin kuka tahansa muu, koska tiedän tavallaan omasta kokemuksesta, että vaikka kuka tahansa olisi tehnyt mitä tahansa niinä omina huonoimpina päivinään, niin lopputulos olisi ollut aivan sama. Ei olisi pystynyt tekemään sen enempää, enkä olisi pystynyt ottamaan apua vastaan. Että tavallaan kun tiedostan sen, että ihminen ei välttämättä pysty tarjoamaan apua vastaan, niin vihjaisen ehkä kyllä, että joo, tämä voisi olla mahdollista, mutta ehkä vähemmän. Saatan tarjota jopa vähemmän apua kuin keskivertokulkija. Ja oman lapsen suhteen varmasti siis joka kerta, kun lapsi sanoo jotain, että mä oon isokokoinen tai mä oon lihava tai jotain muuta, niin mua sattuu todella paljon. Ja mulla on sellainen olo, että onko mä ehkä omalla sairaudella, omalla käytöksellä jollain muulla saanut lasta herkemmäksi sairastumaan syömishäiriöön. Mutta en koskaan voi sanoa, että syömishäiriöiden vanhempi sairastuttaa lasta syömishäiriöön tai että se alttius olisi heti suurempi. No, tutkimusten mukaan tietenkin alttius on suurempi, jos on aktiivista syömishäiriötä sairastava vanhempi, mutta kyllä lapset, tai mä uskon ainakin siihen, että lapset paljon sitä tervettä minäkuvaa ja tervettä maailmaa pystyy ammentamaan ympärilleen. Ja lähinnä ehkä suurin omasta mielestä merkityksellisen asia kaikissa tällaisissa on se minäkuva ja se, että tulee rakastetuksi juuri sellaisena kuin on. Ja koen, että se on paras asia, mitä pystyn lapselle antamaan ja tekemään. Rakastamaan lasta juuri sellaisena kuin lapsi on. Rakastamaan itseäni juuri sellaisena kuin minä olen, näin vikoineni, näin ongelmineni tämän menneisyyden kanssa. Se on ehkä parasta, mitä voin tosiaan lapselle tehdä. Toivottavasti joku saa tästäkin videosta hiukan
kipinää elämäänsä, inspiraatiota elämäänsä. Toivottavasti se tuo lohtua jollekin, että vaikka kuinka oma tilanne tuntuu toivottomalta, niin elämä ei kuitenkaan lopu siihen, vaan vakavan sairauden kanssa pystyy kasvattamaan ihan täysipainoisesti perhettä, elämään hyvää täyspainoista perhe-elämää. Vanhemman sairaus, tällainenkään ei välttämättä niin kuin koidu lapsen kohtaloksi millään tavalla, vaan lapsesta kasvaa hyvä tavallinen kansalainen. Ei mulla oikeastaan muuta tällä kertaa. Kysymyksiä saa laittaa, kommenttituun kysymyksiä saa lähettää tänne päin, jos aihe on kiinnostava ja jos jotakin lisätietoa kaipaa. Mielelläni kuulen myös omia tarinoita niiltä henkilöiltä, jotka videoa katsovat, miten omassa elämässä äidin sairastaminen, oma sairastaminen vanhempana on koettu. Tällä kertaa ei muuta. Kiitoksia. Moi moi.